toimitaan Punkaharjulla metallialan yritys tuota, ja valmistetaan putkesta valmistettuja komponentteja, eli putken taivutusta, laserleikkausta ja tämän tyyppisiä metallituotteita. Ja meillä on käytetty markkinoinnissa lähinnä tässä, lasit on täällä messuilla esillä, eli ollaan tehty yritysesittely 360-asteisella kameralla, kuvattu meidän prosessit ja sinne prosessin sekaan lisätty sitten tämmöisiä niin lisättyjä tämmöisiä 3D-malleja. Meillä on tämä projekti ihan alussa, että tätä on vasta kuukauden päivät tuota tehty ja nyt ollaan saatu asiakkailta vähän tämmöistä feedbackia, tuota, eli pitäisi vielä vähän enemmän saada tuota lisättyä todellisuutta, että asiakkaat saisi enemmän ymmärrystä meidän siitä teknologiasta, millä valmistetaan tuotteita ja minkä tyyppisiä elementtejä sinne pitäisi lisätä. On helpompi esitellä niitä omia kompetensseja tavallaan, mitä pystytään valmistamaan meidän tuotannossa. Asiakas saa paremman ymmärryksen siitä teknologiasta, mitä meillä käytetään, kun sinne on lisätty niitä tuotteita, että minkälaisia lopputuotteet on ja minkälaisilla koneilla valmistetaan tuotteita. Kierretään messuja Suomessa ja Pohjoismaissa ja sanotaan, silloin helpompi tavallaan asiakkaalle laittaa lasit päähän messuilla, niin hän pääsee tutustumaan meidän tuotantoon ja pystyy siellä vähän kiertelemään ja katselemaan, minkä tyyppisiä malleja pystytään meille järkevästi käsittelemään. Eli sitä teknologiaa tuodaan esille tällä tavalla.